Airisto eväät ensimmäinen jakso. Kyllä pihis. Ollaan just tultu kalareissusta. Tilanne on varsin tuttu ja valitettava. Ei ole saatu mitään, mutta hätä ei ole tämän näköinen. Juurikin näin. Tosi paljon tykätään tuolla vesiin liikkuu, mennään ruokakalojen perässä ja niin kuin Reunanen tuossa totesikin, niin valitettava harvoin sieltä niitä ruokakaloja sit tulee meille matkaan mukaan, mutta hätä ei ole tämän näköinen. Me ollaan aloitettu Jokisen eväiden kanssa uusi kalaruokaan keskittyvä videotuotanto, eli 2 kuukaudessa tulee reseptivideo YouTubeen sekä sit lyhyt video tonne meidän somekanavien puolella. Ja Reunanen, onneksi me ei tarvitse tätä tuotantoa kahdesta alkaa tekemään, niin ihmiset ei tarvii meidän nuudelikeittoreseptejä katsoa. Ollaan saatu rosteriin mahtavasti levennystä. Valtteri Hinnerissen on meidän keittiömestari Airisto eväistä tästä eteenpäin. Kiitos paljon. Ja hei, äijät, aivan mahtava ympäristö kokata. Iso kiitos Turun Puustelille. Näin huikeista puitteista päästä tekemään ruokaa. Kyllä. Valtteri, me jätetään taas sut pikkuhiljaa vähän niin yksikseen tähän häärimään. Mitä me syödään tänään? Joo, me syödään tänään. Oli tarkoitus, että käytetään Jokisten eväitten islantilaista lohta, mistä me tehdään hiukan punajuurihummusta siihen sen kanssa. Ja sitten tehdään semmonen raikas fenkoli, tilli, vesikrassisalaatti siihen kylkeen. Ja ajateltiin, että käytetään tuossa noin. Meillä on hienot vehkeet, niin parilloidaan se lohi tuossa noin nätiksi. Ja niin, se on aika lailla siinä. Kuulostaa erittäin hyvältä. Me käydään Pihiksen kanssa tästä yksi jakso Turun tautia äänittää ja tullaan takaisin tuossa varmaan kauan sulla kestää muuten tässä tunti, ei. Ei, tässä pyritään pitämään ne reseptit semmosena, että kaikki pystyy tekemään näitä ruokia. On hyviä makuja, simppelejä raaka-aineita, mutta ennen kaikkea laadukkaita raaka-aineita. Eli ei ole mitään semmoista, että joku rupeaa tekemään näitä reseptejä himassa, että hänen menisi koko päivä siihen, vaan oikeasti ne ei ole liian vaikeat, mutta ne ei myöskään ole liikaa aikaa. Ei missään nimessä. Keskitytään olennaiseen. Simppelit, laadukkaat raaka-aineet, hyvät maut. Tehdään nätti, mutta jätetään semmoinen ylimääräinen kikkailu pois. Kyllä. Me tullaan vähän päästä syömään. Lähdetään katsomaan, miten Valtteri selviytyy. Eli tosiaan tehdään tänään pariloituu lohta, sen kanssa hiukan punajuurihummusta ja sitten tehdään fenkolista semmonen raikas salaatti siihen kylkeen, mihin käytetään vähän tuoreita yrttejä. Niin me voitais melkein oikeastaan aloittaa siitä hummuksen tekemisestä. Mulla on tässä valmiiksi kypsiä punajuuria. Sä voit toki käyttää tässä ihan raakaa punajuurta ja kypsentää se uunissa 40 minuuttia, mutta aloitetaan homma sille, että siirretään hiukan vielä toi fenkoli sivuun. Ja tähän kaikista paras väline on mun mielestä tämmönen kutteri. Ammattitermeen käytetään sanaa kutteri. Niin tällä sä saat jauhettua sen hummuksen materiaalin semmoiseksi mitä me halutaan. Niin ei mitään, hei, aloitetaan ihan sille, että otetaan punajuurta laudalle. Tällä ei ole käytännössä niinkään väliä, että minkä kokosta siitä tulee, kun ne menee täällä sekaisin tasaiseksi massaksi kaikki. Niin pistetään tosta pari punajuurta, semmonen noin 250 grammaa suurin piirtein. Tehdään ruokaa, semmoista helppoa ruokaa, niin ei ole niillä mitoilla ihan niin justiinsa väliä, mutta semmonen suurin piirtein 250 grammaa punajuurta. Sitten laitetaan yksi pieni valkosipulin kynsi tosta. Mä tykkään itse, sä saat kaikista helpoiten hienonnettua valkosipuli silleen, että kanta pois, leikkuulaudalla, veitsi päällä, kevyt painallus tai napautus siihen, niin lähtee kuoret tosi nätisti, ei tarvitse nypertää niitä siitä pois. Ja tääkin niin ei ole niin väliä, siitä vaan pienemmäksi sitä valkosipulia ja sinne joukkoon. Sitten laitetaan sinne tahiniin, eli
tahini on tämmönen valkoinen seesamitahna. Öljypohjainen seesamitahna. Ja laitetaan tätä tahinia semmonen noin ruokalusikallinen. Tässä päällä on tämmönen öljy, niin älä nyt välttämättä ihan pelkkää sitä öljyä laita. Tätä voi ihan hyvin hiukan sekoittaa, niin sit se koostumus muuttuu hyväksi. Vielä mausteet perään. Hummushan on kotoisin Lähi-idästä ja niin siellä käytetään paljon mausteita, niin me käytetään tänään meidän hummuksessa niin mausteena juustokuminaa. Sitä semmonen ungefär 1 teelusikka. Ja sit sama niin kaijanepippuri. Saadaan pussi auki, niin kaijanepippuri hiukan vähemmän kuin juustokuminaa, tommonen 1/4 teelusikkaa, ettei tuu liian spicy. Ja sit jos et tykkää tulisesta, niin jätä pois tai laita hiukan vähemmän. Punajuuren kanssa, kun käsitellään punajuurta, niin kuin huomaat, värjää saman tien kaikki leikkuulaudat ja muut, niin saman tien kun ollaan tämä vaihe käyty läpi, niin on hyvä pestä välineet, niin se punajuuri väri ei sit jää näihin sun leikkuulautoihin ja muihin, niin pysyy tavarat sit. Katsotaan miten se lähtee tästä menemään. Tää on semmonen, että tätä ei saa mitenkään tehtyä yhdellä kerralla. Sä joudut välillä ottaa sitä auki ja nyt se näyttää vielä aika rakeiselta. Niin tää ei ole vielä se mitä me haetaan. Et tähän näin sit voidaan laittaa hiukan tosta noin ihan aavistus. Me nähdään, että se ei paljon tarvi. Sinne laitetaan hiukan, voi laittaa tätä öljyä mikä tästä tainista tulee. Ja sit jatketaan ajelui. Ja mä haluan painaa. Moi. Mä luulen, että se alkaa olla aika hyvä. Sitten tarkistetaan maku ja laitetaan vielä viimeiset mausteet sinne. On kyllä tosi kätevät nuo pistokkeet. Lusikka ja vau, kokki yllättyi itsekin. Pieni suola ja pippuri sinne lisää makuun. Tää on silleen, että laitat pikkuhiljaa ja maistat, kokki maistaa aina, hiukan suolaa, hiukan pippuria, vähän sitruunan mehua tuomaan sinne sitä raikkautta. Toki nämä punajuuret, mitä me käytetään, niin nämä on jo vähän niinku, nämä on kypsytettyjä ja sitten hiukan pikkelöityjä. Et näissä on hiukan etikkainen maku jo valmiiksi, että sitruunan kanssa kannattaa olla aika varovainen. Mutta
tää pitäisi olla aika hyvä. Katsotaan tosta noin. Hiukan sekoitetaan ja tosi hyvä. Tosi hyvä. Jätetään se hetkeksi tonne sivuun. Laitetaan se tänne odottamaan pleittausta ja siirrytään seuraava työvaiheen pariin. Tää on kans hyvä tää puusteli-keittiöt siitä, että mun mielestä nämä pinnat on niinku todella laadukkaat. Nämä on helppo pitää puhtaana. Tosta noin työvaiheiden välissä rätti, kokilla on aina rätti mukaan, niin pieni pyyhkäisy, niin pysyy pinnat tosi nättinä. Me voitaisiin seuraavaksi tehdä se fengoli-salaatti tohon kylkeen. Jätetään toi itse illan kuningas pääraaka-aine tuohon viimitteeksi, kun nämä muut on semmosia, että sä pystyt käytännössä tekemään nämä hyvin valmiiksi. Nämä on semmosia raaka-aineet, että toi hummuskin vedetään semmosena huoneen lämpöisenä, että ei kylmä, mutta ei tarvitse lämmittääkään. Ja sama sitten tää salaatti, niin fressisalaatti tehdään se tähän valmiiksi ja sen jälkeen paistetaan viimitteeksi kala. Niin tosiaan menee sitten se pleittaus niin sanotusti oikeassa järjestyksessä. Kala on lämmin kun niin tulee lautaselle, eli kala paistetaan viimitteeksi. Ei mitään, hei. Lähdetään etenemään seuraavaan vaiheeseen, mihin me tarvitaan fengolia. Sitten meillä on hiukan tuoreja yrttejä. Meillä on tuoret tilliä ja tuoret vesikrassia. Fengolin leikkaamiseen sä voit leikata sen kotoa veitsen kanssa, jos niin ei ole, mutta ei ole suuri investointi. Tämmönen mandoliinirauta. Tän kanssa me saadaan todella nättiä suiroa ja ei kulu kauhean paljon aikaa siihen. Et käytännössä leikataan fengolista niin kastikkeeseen antaa maku. Siivilöi totta kai sit sen jälkeen, mutta katsotaan, onko meillä mandoliinissa sopiva paksuus. Ja kuten näette, niin tästä tulee tosi kaunis tämmöistä ohkasta nättiä suirua. Ja me voitaisiin tässä kohtaa vielä tehdä niin, että haetaan tuohon hiukan kylmää vettä tänne purkkiin, niin kun sä vedät nämä fengolit kylmään veteen, sama nämä yrtit, muista aina kylmään veteen, niin ne hiukan menee rapeammaksi. Tässä kohtaa, kun nämäkin nyt on vähän nuupahtaneet, kun sä laitat ne kylmään veteen, niin ne niinku ikään kuin herää uudestaan henkiin niin saadaan hiukan rapsakkuutta enemmän siihen vielä. Joo, nyt meillä on tosiaan haettu kuppi vettä, niin vedetään nämä loput tästä näin tämän mandoliinin kanssa. Niin. Ja varotaan sormiin, ettei käy haavereen. Mä luulen, että meillä on tossa ihan sopivasti fengolia. Fengoli jakaa myös paljon mielipiteitä, mutta itse tykkään. Siinä on tosi semmonen hyvä lakritsainen maku, mikä sopii kyllä kalaruuan kanssa todella hyvin. Tykkään käyttää fengolia tosi paljon kalaruokien kanssa. Taas muistetaan pyyhkästä pöytä, kun tulee sotkuun, niin keittiö pysyy nättinä ja kotonakin kun tehdään ruokaa, niin parempi puolisko ei suutu niin paljon, kun keittiö ei ole ihan pommin jäljiltä sen jälkeen. Sitten voitaisiin laittaa sinne tosiaan tilli, otetaan tosta noin tommonen ihan reilu nippu ja niin tehdään tässä silleen, että ei leikata tätä tilliä, vaan revit tästä näin semmosia reilun kokoisia paloja. Se ei ole niin justiisa, että minkä kokoista, mutta tommoista ihan kivaa, mikä on vielä mukava syödä, et ei mitään risukasoja, mutta ei ihan silppuakaan. Me oltiin tänään tosiaan Krisu ja Pihiksen kanssa kalastamassa. Koitettiin ahventa ja kuhaa, mutta sanotaan näin, että olisi meillä aika laiha ruoka ollut, jos me niitten kalojen varaa oltaisiin jääty. Pari semmoista 40 ahventa, mutta ja sitten muutama pieni kuha, mutta siihen ne sit pitkälti jäi. Niin
onneksi Kimmo tuolta Jokisen eväältä niin auttaa sen verran, että ei jäädä ilman ruokaa tänäänkään. Ja itse asiassa hei, nämä tillin varretkin, niin sit jos sä haluat tehdä itse sitä kastiket, niin ei muuta kuin tilkka valkoviiniä pannulla ja fengolin varret, nämä tillin varret. Vähän pippuria, joku laakerilehti sinne joukkoon, pieni etikka ja valkoviini, niin niitä keittelet kasaan, niin siitä saa oivan kastikkeen, mutta niin laitetaan me nyt seuraavaksi sit vielä tätä vesikrassia meiltä. Tää on kiva yrtti tää vesikrassi, tää on tosi monikäyttöinen. Aika semmonen neutraalin makuinen, mutta kivan näköinen. Tässä on vähän semmonen kurkkumainen maku. Ei ollenkaan paha. Itse asiassa tästä tulee ehkä ihan hiukan myös semmonen sinappinen maku myös. Mutta sopii erittäin hyvin tänne joukkoon. Niin laitetaan vielä vesikrassia tohon noin. Tääkään niin, ei oo niin justiinsa aika semmoista grovia palaa nypit tonne noin joukkoon. Niin saadaan hyvä salaatti meillä siitä aikaiseksi. Näitä voi hiukan miksata tässä näin ja antaa sit olla tossa vedessä sen aikaa, kun jatketaan hommia, niin ne saa olla siellä. Ne ei haittaa, vaikka ne antaa olla jonkun aikaakin tässä vedessä. Ne sieltä virkoo ja tulee hyvä. Sitten me voitaisiin vielä itse asiassa tehdä semmonen ihan pieni vinegretti, miksi sitä nyt kutsuisi. Laitetaan hiukan etikkaa, hiukan öljyä, sitruunan mehua. Ja voidaan laittaa hiukan suolaa, pippuria sinne. Laitetaan kastikepullo, ravistetaan, saadaan semmonen kiva niin sanottu salaatin kastike tuohon, missä me hiukan pyöritellään noit meidän vegejä siihen salaattiin. Mulla on tästä tämmönen tosi helppo. Mulla on tästä tämmönen pieni kastikepullo. Sinne semmonen karkea teelusikallinen etikkaa. Ja mä käytän tässä nyt ihan valkoviinietikkaa. Sitten öljyä perään. Öljyä semmonen 3-4-kertainen. Tai sanotaan näin, että semmonen pyöreä tommosen teelusikallisen, niin varmaan puoli desi öljyä. Pieni sitruunan mehu. Noin. Ei laiteta kauhean paljon sitäkään, koska etikka nyt luonnollisesti on aika hapant. Ja sitten katsotaan mitä tästä tulee. Tää nyt oli vähän hazardiveto multa, mutta niin katsotaan, kyllä me tänne saadaan suolaa sen verran, että me saadaan tarvittavasti makua sinne ja sama pippurit perään, niin hätä ei ole tämän näköinen ollenkaan. Kansikin omaset on nähnyt ja pieni ravistus. Niin se etikka ja öljy yhdessä, kun niitä ravistaa, niin se ikään kuin emulgoi. Siitä tulee vähän paksumpi silloin. Niin siitä tulee tämmönen kastikkeen omainen, mikä pistetään tuohon kädelle, niin se pysyy aika hyvin kasassa. Tosi kiva happo. Ehkä pikkusen enemmän. Itse asiassa me laitetaan hiukan sokeria sinne vielä. Sitähän se vaatii. Saadaan sitä sitruuna ja etikan ja oli tossa extra neitsyt oliiviöljyssä on kans semmonen hiukan kitkerä maku, niin saadaan sen sokerin kanssa pyöristettyä hapokkuutta ja bitteryyttä niinku pois. Ja taas pikku shake siihen, niin joo, nyt on hyvä. Ja niin kuin tuossa jo mainittiin, tämä videosarja on tehty yhteistyössä Jokisen eväiden kanssa. Jokisen eväät tuo Suomen maailman puhtaimmissa vesissä Islannissa kasvatettua lohta. Ja ihmeet maistuu hyvältä. Jokisen eväiden lohifile on nimittäin makkutesti voittaja tältä vuodelta. Jokisen eväiden lohifilet on D-leikattui, antibioottivapaasta ja ASC-sertifioidusta lohesta leikattui. Nämä perataan Islannissa maanantain ja perjantain ne löytyy suomalaisten kauppojen hyllyiltä. Lähdetään katsomaan mitä Valtteri meillä tästä fileestä seuraavaksi loihtii. Alright. Sitten me varmaan päästäisiin itse
pääraaka-aineen, eli jokiseväitte islantilaisen lohen. Kalaa, otetaan omat leikkuulaudat silleen, että ei pilkota vihanneksia ja kaloi samalla laudalla. Tos mä ehtisin tän jo valmiiksi leikkaamaan nätteihin annospaloihin, niin ihan filetillä nättiä tasakokosta palaa lohesta ja jätetään se nahka siihen paikalleen, koska se on olennainen osa sitä, että kun me paistetaan se tuossa pari jätetään se siihen paikalleen. Laitetaan silvelille ennen kuin aletaan maustamaan kalaa, niin laitetaan meillä parilla lämpeämään. Meillä on hienot AEG-vehkeet tässä keittiössä, niin tää on tosi kätevä, kun sä saat tässä näin, mulla on parilla rauta tähän näin ja sä saat tän koko toisen puolen halutessas lämpeämään samaan aikaan tai sit sä pystyt jakamaan näitä niin, että ne lämpee erikseen. Mutta tämmöisessäkin tilanteessa, kun halutaan isompaa tuotetta paistaa tai tehdään jotain wokkia tai jotain muuta, niin tosi kätevä tälleen, että sä saat sen koko puolen niin samaan aikaan yhtenevästi lämpeämään. Kalojen pariin takaisin. Eli pidetään nahka siinä päällä ja laitetaan ihan oliiviöljyä. Oliiviöljyä siihen vaan hiukan tonne nahkapuolelle. Pieni loraus, niin se ei sit palaa kiinni ja tulee nätti väri. Tähän nyt voisi olla joku pensselikin ihan hyvä, mutta semmos nyt ei ole, niin laitetaan tuosta noin sormilla hiukan pyyhkästää. Sitten kalat takas ympäri ja otetaan meidän mausteet, suolapippuri. Ei lähdetä kikkailemaan näiden mausteiden kanssa sen verran enempää, kun meillä on kuitenkin toi hummus, mikä on hyvin mausteinen tuote, niin pärjätään tässä. Jätetään niin kuin annetaan sen kalan ja tää islantilaisen lohe oma hyvä maku tulla sieltä esiin, et ei lähdetä sen enempää maustelemaan sitä. Sitten katsotaan, meillä alkaa olekin jo toi parilla aika hyvin lämmin, niin ei mitään. Nahkapuoli alaspäin, siihen painetaan sitä hiukan, että saadaan tasainen nätti väri sieltä. Ja tässä kohtaa mulla on liesituulettimessa automaattiasento päällä, niin tää tuuletin aisti itse se, että nyt aletaan paistamaan ja se meni äsken kovemmalla. Tosta saadaan turbomoodi päälle vielä tohon liesituulettimeen, niin se imee kaikki käryt mitä tässä paistamisessa tulee, niin itsestään nätisti. Ei tarvita mitään erillisiä liesituulettimia. Ja tää toimii itse asiassa pirun nätisti. Sitten kun me paistetaan lohta, niin se on käytännössä yksi kääntö. Ja suurin osa paistamisesta tapahtuu tänne nahkapuolelle, että me saadaan siitä nahasta oikeasti rapsakka ja nähdään, kun se lähtee kypsymään tonne ylöspäin, niin sit kun se on tossa suurin piirtein puolessa välissä, niin sit voidaan kääntää lohi. Se on semmonen tämmönen pala, niin ottaa semmonen 5-6 minuuttia nahkapuolelle ja sitten semmonen parisen minuuttia tonne ite lihapuolelle toi kypsyminen. Tässä nähdään kuin hienosti tää liesi imee noi kaikki höyryt ja savut mitä tästä tulee, niin ei jää käryt leijailemaan keittiöön. Sitten voitais kääntää meidän kala. Tässä olisi tietenkin olisi hyvä olla joku paistolasta, mutta semmonen jäi nyt ottamat mukaan, niin lusikka toimii siinä äärettömän hyvin. Nyt meillä on tosi rapsakka kuori lohessa, niin kypsytellään se tosta ja se ei nyt enää pitkää tässä ole, et ihan muutama minuutti tossa noin, niin sen
saadaan ottaa kalaa pois ja aloittaa pleittaaminen. Sitten me voidaan ottaa illan päätähti sivuun, sammutetaan liäsi. Tää on hyvä, että jättää vielä tämä nätti pinta toisella puolella. Jättää vielä ton liesituulettimen päälle ja sen saa jättääkin hetkeksi aikaa tuohon päälle, kun saa kaikki käryt sitten täältä keittiöstä pois, niin se saa olla siinä päällä vielä hetken aikaa. Sitten voitaisiin alkaakin pleittailemaan sen jälkeen meidän annosta. Sitten ollaan päästy jo niinkin pitkälle, että jos sä oot tähän asti kattonut videon, niin pistä meidän kanava tilaukseen ja kerro vaikka kommenttikenttään, että mikä on sun lempikalaruoka tai mitä sä haluisit, että me tehtäis täällä näin. Sitten me voitaisiin aloittaa tää annoksen kasaaminen sille, että meillä oli täällä nämä meidän vihannekset, mitkä tehtiin aikaisemmin. Näitä tuli nyt aika paljon näköjään, niin jos sulla on joku tommonen salaattikuivuri tai joku tämmönen näin, että sä saat näitä hiukan kuivattua, niin se on parempi, mutta niin mä otan täältä ihan sormineen ja kuivaa hiukan käsis, niin saadaan suht sama lopputulos kuitenkin aikaiseksi. Idea on se, että siellä on fengolia, mutta se, että sulla on käytännössä sama määrä fengolia ja sit noit yrttejä, niin sit se on oikeasti semmonen yrttisalaatti. Laitetaan ensin lautasen pohjalla tää meidän punajuuri. Me voidaan hiukan levittää tossa noin, laitetaan hiukan vielä, laitetaan meidän komea, kaunis kala lautaselle ja tosta noin meidän tekemä salaatin kastiket hiukan sinne salaatin joukkoon ja pieni siitä nätti kasa annokseen. Se alkaisi olemaan siinä. Siinä on meidän parilaitun lohi punajuurihummuksella ja fengolisalaatilla. Sitten meillä alkaa olla annos valmis. Mä luulen, että Krisukin on saanut urheilupodcastin kuvaukset valmiiksi, niin pyydetään hänet kanssa maistelemaan meidän ruokaa. Moro! Komea näköinen. Se olisi siinä. Mitä meillä on? Meillä on siellä pariloituu lohta, punajuurihummusta ja sitten tommonen raikas fenkoli, tilli, vesikrassi, salaatti siihen kylkeen. Hyvä näköinen. Erittäin hyvä. En osaa sitten tehdä, mutta mä veikkaan, että se on vähän tässä niinku ehkä tietyllä tapaa tarkoituskin, että sä laitat sitä ruokaa. Mutta toki jos mä katson tätä video, niin sit mä osaisin ehkä jopa tehdäkin tätä. Ihan varmasti. Ei täs Aika yksinkertaisia raaka-aineet kumminkin. Juu, että siihen pyritään. Kyllä. Onko sun haarukka veistä? Totta kai. Siitä. Kiitos. Mä maistan. Sä saat avata sen. Joo. Nahkaa syödään tietysti. Kyllä. Mä nyt pyrin saamaan nyt vähän niinku kaikki mahtuu tähän haarukalliseen. Maistetaan sen. Rehellisen miehen rehellinen arvio. Katsotaan kala. Tosi hyvä kypsyinen kala kyllä. No. En tiedä tuliko tuurilla vai taidolla, mutta niin. Kaikki maut aivan loistavia. Erittäin hyvä. Mikä mä mietin tämmöisen kotikokin näkökulmasta, kenellä ei ole kokin koulutusta. Mikä tässä on niinku sanotaan haastavia, ehkä tarkin niinku vaihe, mihin pitää keskittyä? No joo, hyvä kysymys. Kyllä mä ehkä sanoin, että toi lohi, se että sä saat ton nahan rapeeksi ja silleen, että molemmat pinnat on kypsät ja se on kuitenkin niinku mehevä sieltä sisältä, että se ei pääse niinku kuivaksi ja ylikypsäksi, niin ehkä se on se tarkin homma tossa noin, mutta niin kuin mä videollakin jo kerroin, niin semmonen tommosen palaseen, niin varmaan semmonen 5-6 minuuttia ensin nahkapuolelta, sitä saa vähän prässätä siihen, että ottaa rapeutta nahkaa ja pari minuuttia sitten ite lihapuolelta. Täytyy sanoa tästä kalasta, niin mä tykkään erityisen paljon siitä, että tässä ei ole lähdetty, tässä on selkeät maut. Tässä ei ole mitään, lohi maistuu lohelta, että siinä ei ole liikaa mausteet, suola, pippuri, muita mausteet. Siitä en itse kalasten maistanut, niin se lohen tuoreus todella maistuu sieltä läpi. Ja tarviiko kastiketta? Ei mun mielestä ei tarvitse todellakaan. Tähän voisi toki laittaa ehkä jonkun, mutta mä en tiedä, menisikö tämä vähän sen lietteeksi myös sössöksi, kun tuossa on toi hummus kumminkin messissä jo. Niin, ja se on sen hummuksen koostumus on
vähän semmonen niinku pyrekastike välimaasto, miten se nyt sanoisi. Et se on aika tosi mehevä toi hummus ja siinä ei, kalakin on mehevä, niin ei se mun mielestä tarvitse kastiketta. Kyllä. Aina ei tarvitse kastiketta. Mitä me ensi kerralla kato? Ensi kerralla katsotaan hiukan enemmän joulu. Loistavaa. Käykää tykkää videosta, ottakaa kanavan tilaukseen, muistakaa kommentoida mitä ruokia te haluatte kanavalla nähdä. Se mitään muuta kuin ensi jakson pari. Moro!